Iso pettymys Ruotsille tietysti. On todella iso pettymys. Ja katsoin juuri nuo siirtymäpisteet menivät vitosen puolelle, kun muuten hänen yli kuutosta saa kaikilta muilta osiltaan, joten parannettavaa jää kyllä hänellekin ensi kautta ajatellen aika roimasti. Ja kannattaa katsoa tietysti näitä tuomareiden antavia arvioita, kun seuraavan kauden ohjelmia tehdään. Missä on ne parantamisen paikat? 70 oli se ratkaiseva. Hän jäi edelle Kedevanisvilistä 70, eli juuri tuo sekunnin ylitys vapaa-ohjelmassa niin oli kyllä nyt liikaa. Vuoroon Yhdysvaltain Ashley Wagner. 8. ennen vapaa-ohjelmaa. Tietysti ruotsalaisten toivo elää siinä, että tässä vielä joku luistelisi alle tasonsa, mutta sitä emme tietysti toivo, emmekä odota, koska kun kohti kuumaa ryhmää mennään, niin taso vain nousee, kuten tästä nähdään. Ashley Wagner, kolmoislippi, kaksoistulppi, kaksoisritti, 3 hypyn yhdistelmä. Ja Musta Joutsen elokuva musiikkia. Kaksoisaksel, kolmoistulppi, josta jälkimmäinen 2 jalalle alas. Mahtavasti tuo piruetti ja spiraalisarja istuvat tähän vahvaan musiikkiin. Ja linjeraus liuusta, kolmoisritti. Ai, upeaa. Kolmoissalkkoviin hyppätyksi tuosta sisäkaarelta, vaikka tuo valmistautumisen rytmi hieman häirintyi. Tuntuu, että hän saa vain lisää voimaa, lisää virtaa näistä onnistumisista. Aivan loistava ajoitus tuossa ritin ponnistuksessa. Ashley Wagner etenee nyt sellaisella meiningillä kuin näissä kilpailuissa tulee. Ja kolmoisflippi, mahtava ylimääräinen tuuletus. Huikea muistelu tulossa. Ensimmäistä kertaa tämän illan aikana tämä Nizzan areena herää eloon.
Puhun nyt siis naisten kilpailusta. Miesten kisassa iltapäivällähän näimme todellista ilotulitusta parhaimmillaan, mutta nyt näemme loistavan luistelun, loistavan suorituksen, jonka meille tarjoili Ashley Wagner, 20-vuotias yhdysvaltalainen, maansa tämän vuoden mestari. Hieno suoritus kaiken kaikkiaan. Hänet on toki tiedetty lahjakkaaksi, kaksinkertainen junioriden MM-pronssinainen ja kokenut valmentaja John Nix siinä hänen seuranaan. Ja vaikka hapset ovat harmaat, niin ajatukset varmasti teräviä. Ja se koski John Nixia, Kyllä. Mutta Ashley Wagner oli tänään ei vain hyvän tekniikan toteuttaja, loistavien piruettien esittäjä ja mahtavan vauhdin ylläpitäjä ja sen hallitsija. Tässä oli myös vauhdin vaihtelua aivan upeasti. Niin sen lisäksi hän tulkitsi ohjelman, sen idean viimeistä piirtoa myöten. Tämä spiraalisarja kuin kruunasi sen. Toinen kruunukohta ja helmi tässä ohjelmassa oli askelsarjan pysähdys juuri tuohon musiikin vahvaan vaihtokohtaan, tempon vaihtumiseen. Herkkä vaihe alkoi näillä piikkipyörinnöillä. Tuo balettikieli tuli sieltä esiin. Eli minusta tässä oli nyt se, mitä halutaan taitoluistelussa. Halutaan nähdä kokonainen ohjelma, idea, sen toteutus ja siinä sitten kuin mukana höysteenä tuo tekninen vaikeus. Se ei ole itse tarkoitus, vaan se on ne välineet, joilla sitten se itse idea tulkitaan. Mahtava suoritus Ashley Wagnerilta onneksi tähän kohtaan. Ja jos John Nixille on jo ehdotettu eläköitymistä, niin minä sanoisin, että älkää ihmeessä tätä pappaa päästäkö pois, jos hän tällaisia mestareita pystyy tekemään. Nimittäin Ashley Wagner ei ole ensimmäinen mestari hänelle. Ashley a obtenu un total de 120 points 35. Noin 120 pinnaa. Osa-alueista päälle 7,5 tasolle kullekin 5 osa-alueelle tuo presentation score. Hurjat pisteet ja ylivoimaiseen johtoon 176,77. Hän luo sen tason, mistä lähdetään kuumaan ryhmään.